No niin, oikein hyvää iltaa vaan kaikille. Niin haluaisin seuraavaksi näyttää, miten miksataan. Eli tässä on järeähkö boksin kaappi. Niin, täältä näin, niin gainit on täysiä. Volumet on täysiä. Treble on täysiä. Millet on täysiä. Basso, mitä sä luulet, Muhvi? Onko se? On varmaan täysi. Se on täysiä. Reverbit palan täysiä. Täysi. Masteri, no se on totta kai. Se on täysiä. Onko se 11? Se on 11. Ja tiedätkö, tällä setupilla, niin tiedätkö, missä soitetaan? Soitetaanko Casanova? Soitetaan Casanova, se 24.3. soitetaan tällä setupilla. Eli niin sanotusti kaikki numikat kaakkoon, kaikki paikalle. Meinikähän tulee olemaan täydellinen. 24.3. The One for the Money's Casanova. Ole paikalla. Jos et ole, niin älä sitten. Hyvä.